I
tuossa pelin aikana tämmöinen. Toi oli tuossa, kunnes oli tässä. Kyllä se on aina lailla. Niin mäkin, ja mä en ikinä osaa sitä. Siinä on 10 siirronvoittoja. Tässä oli tämmöinen ase, mä olin kerran. Mä olin häviä, mä tiedän, että saanko se jotenkin päästä sen liikkumaan. Sä pääsit vahingostormia E2, ja tää oli A:lla. Nyt sä et pääse mihinkään, mustan siirtovuoro. No, et sä oo tällaista nähnyt, tää nyt on ihan perusteella. Mä niin tuin vahti, joo, tota mä katsoin. Tää nyt on just sellainen valitettava. Mutta kyllä mä nyt sitten niinku onnistuin, kuitenkin miten siellä häviä. Mä oon joskus miettinyt viikon mitä asemaa, että lopulta sen. Joo, siis varmaan siinä, se käytännössä siinä alun perin, jos sä olet siihen toisen rian puolustuksen, sä olisit ehkä päässyt siihen, mutta se meni aika vaikeaksi sitten niin tosi nopeasti. Että, siis mun mielestä mutta on miten kyllä, että se olisi sanonut, että olisi sitten aikaisemmin. Niin, olisi joo, varmaan ei olisi enää. Sekuntia ei. Niin. Mutta se olisi kyllä yhdessä. Niin, mutta se ei ollut kyllä sulta edes, että sä et sinusta osaa. No, mulla on voittu asemaa. Eikö sulla mennä semmoinen, mitä sä olisit ottaa sen pisteen maan? Mä en ymmärrä tuota käytössä. Ei sulla enää ollut siinä vaiheessa voittoa. Oli. Ei ollut. Oli, siis se oli koko ajan. Oletko nyt ihan olen. No, voit katsoa. Koko ajan. Siis, eli missä vaiheessa se lipsui sitten sanoa? Sitä mä en tiedä. No niin, mutta siis, mun mielestä se oli jo mennyt siinä vaiheessa, kun se nimenomaan se aikatilanteen jälkeen. Silloin mä olin turvassa, mutta ennen sitä ei ole saattu. Siis mun mielestä niin kun about siinä, kun mä olin sotilaan, niin pari siirtoa sen jälkeen se on asemat. Oikeasti, tarkista vaan. Ei sun ole pakko niin pitää käydä mua auktoriteettina tässä. Eihän mä oon saanut voittaa sitä edes. Mutta kans vähän niinku opiskelua. No ku... Niin. Lähetettiinkö sulle jo se voitto? Ei. Missä vaiheessa on? Siinä oli siis voitto. Se on. Mulla tuli voitto, koska hänellä osti mun aika, mutta mä sanon sen. Se oli just... Sekuntia tää kosmattu, se oli näin. Joo. Ja. Sit sä pelasit näin. Onks mun siinä ollut tässä vai? Ei. Ja se tänne olisi. Ei vaan sitä oikein. Okei, mutta se ei muuta asiaa. Tää olisi voittanut, kun sä pelasit sen tänne, ja sit tuli tää, ja tää heti remi. Niin sit sulla olisi ollut ensin tähän, ja sit kun se menee, pakko mennä tonne, niin sit vasta tuohon se on. Niin tässä se on. Se oli kyllä harmillinen, just tässä. Kun me katsottiin, että kyllä. Nyt on paikka. Ja... Joo, miksi et laua? Mutta no, kun olit sekkaan aikaa. No, siis no okei, se on sivuseikka, mutta hänellä oli 2 tuntia, sit mä sanoin, että älä häviä ajalla. Okei. Mä olisin voinut tehdä. Se on ollut mun mielestä tälle pelille ihan arvoisa loppu, että okei, sä et halua sellaista, mutta niin kuin... Kyllähän se 0-40 toinen kello, mutta mitään tulosta ei näkynyt. Siis kerkisikö sä sit siirtää vai se olisi tietysti tasopelin? Mä siirsin, koska mä käskyn. Käskystä? Musta tuntuu tämän. Mutta siis, oliko se totta se, että kun mun tulos sanoi, että 0-0, me ei siis tiedetä, vaan heti kun se osutios meni, siinä oli voittu, niin se ei ollut, että joo. Kun se meille vaan tuli yhtäkkiä, että siinä oli voitto, ja sitten me ei oikein tiedetty, että mikä asema se edes puhuu, niin ei kannattanut selvää. Mun kaveri pätee jossain juossa, kun toimittiin isässä ja heti jäävät. Älkää olla näin. Joo.